ampua pakenevat vangit! Minulla on vanki ja se pitää viedä kenttäoikeuteen niin kuin virallinen käskymäärä. Rypylleen! Oli muuten kummempi homma, kun ensimmäistä kertaa teikäläisiä törmättiin. Tähän puhuitte suomea. Meidän kun piti tulla ryssiä ajamaan. Mitä sillä saarella tapahtui? Miksi kerron nimesi? Sinä olet erilainen. Kuten minä. Mikä nyt se nimi? Tänne tuodaan roskaväkeä veristen ruumiiden ääreltä. Tappamista ilman katumusta. The Righted Suspect. Pojan nimi on Eino. Auttaisit itseäsi ja kertoisit, mitä oot tehnyt. Kerrot, että et ollut mukana missään taistelussa, etkä käyttänyt asetta. Se näkee meidät. Se haluaa sinut. Osa ylös. Lupaatko? Tulevat sukupolvet